No niin, hyvää päivää, Vammo Ruusu, niin. Se on lauantai päivä jo ja käännyttää pikkuhiljaa iltapäivää kohti jo. Aamukahvet juotu ja tuolta. Joo. Mitäs mulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Tässä pihalla tupakalla ollaan jo. Joo. Näin ikään. Mutta minä päällä pidetti IRN taas. Vähän kuulumisia vaan nyt sanon ja tulin toivottamaan hyviä lauantaita ja ei vaan muuta kuin morjens.